Tervetuloa Raha-asiapodiin kuulolle. Mä oon edelleen Suvi Schwab ja tänään vieraana Kim Väisänen. Kim on Wikipedian mukaan suomalainen startup-sijoittaja ja yrittäjä, mutta Wikipediasta on ehkä unohtunut Kimin kotisivuilla mainitut tietokirjailija, sarja epäonnistuja, hallitusamatööri ja keynote-puhuja. Tervetuloa, Kim. Ilo on täysin puolellani. Hei, sähän puuhailet kaikenlaista ja tämäkään titteillistä ei tainnut olla ihan vielä täydellinen, niin kertoisitko sä omin sanoin, että kuka on Kim? Etkö se minun tunne? Minä olen entinen pienyrittäjä Pohjois-Karjalasta, nykyinen suurpääoman Manne Kiin. Eli minulla on hyvin perustausta. Mä olin yrittäjä ja sitten mä yritin vuodesta 1996 vuoteen 2014, jolloin tuli ensimmäinen isompi exit firmasta nimeltä Blanco, jossa olin co-founderi. Olin aina halunnut olla pörssiyhtiössä töissä ja sitten olin pörssiyhtiössä töissä ja huomasin, että en enää ikinä halua olla pörssiyhtiössä töissä. Ja siitä sitten ajauduin. Mulla kävi kuin Anakin Skywalkerille, että Anakinista tuli Darth Vader. Eli ajauduin hyvästä yrittäjästä pahaksi startup-sijoittajaksi. Ja sillä tiellä ollaan nyt oltu sen verran, että just tein Fibanille, eli Suomen enkelisijoitusyhdistykselle, vuosiraporttia, niin huomasin, että olen sijoittanut 38 eri yritykseen 104 rahoituskierroksella. Eli raha oli mennyt reilusti 8-numeroinen summa, että sillä tiellä ollaan. Ei ole paluuta takaisin Anakiniksi. No, sä oot ehkä sitten varmaan jotain oppinutkin niillä reilulla 100 kierroksella. Tänään meillä on aiheena yrittäminen. Ja nettihän on pullollaan tämmöisiä vinkkivitosia, että mitä kaikkien yrittäjien pitäisi tehdä. Mutta tänään me puhutaan siitä, että mitä yrittäjien ei missään nimessä pitäisi tehdä. Ja sultahan on 2019 jo tullut ihan kirja tästä aiheesta, joka on itse asiassa muuten asiapitoisuuden lisäksi ihan hauskakin, joten mä kyllä suosittelen lukeen sen. Ostakaa! Noniin. Äkkiä hakemaan! Mä voin pistää hei linkin tuohon sitten kanssa tuohon show notesihin tästä kirjasta. Löytyy muun muassa BookBeatista ja Storytellista, että jos on niiden tilaus voimassa, niin ei tarvitse maksaa mitään. Ja Nextorista. Sen verran, että Nextorista, itse asiassa löytyy Nextorista ja Storytellista, ei taida löytyä BookBeatista. Okei. Tämä on kuitenkin se, olemassa myöskin äänikirjana, jos ei ihan ehdi lukea, että toimii mun mielestä sekä ääni että mikä tämä on, e-kirjana? Joo, tai ihan paperiversio. Ah, sekin vielä. Hei, hypätään suoraan syvään päätyyn. Mikä on kaikista suurin yritysten tappaja? Se ei ole kysyntää. Sitä on tutkittu, että mihin yritykset kaatuu. Niin se ei ole rahoitus, eikä se ole huono perustajatiimi. Siis niin kuin 42% yrityksistä kaatuu vaan siihen, että ei ole kysyntää tai markkinaa. Että sä keksit jotakin niin älytöntä, että ihmiset ei ole valmiita maksamaan siitä. Ja käyttämäni esimerkki on seuraava. Alkoholiton koskenkorva. Eli yhtä pahaa kuin koskenkorvaa ja aamulla aivan hirveä kanuna. Missään välissä ei ole sitä nousuhumalaa, joka kohisee korvissa. Kuka haluaisi semmoista? Ei kukaan. Tosin nyt luin sitten, että joku on ruvennut tekemään alkoholitonta akvaviittia, joka on ilmeisesti helvetin paha, mutta ei ole alkoholia. Mutta on siis firmat kaatuu siihen, että ei ole kysyntää, ei ole markkinaa. Että ne niin kuin keksitään vaikka kengän sateenvarjoja. Niin kuin idea on mielenkiintoinen, mutta ei sitä kukaan ole valmis maksamaan. Että siihen yritykset kaatuu. Company killer number one. No demand. Mutta mistä mä voin tietää, onks mun jollekin nahkasille kumisaappaille kysyntää vai ei? Siitä, että antaako ihmiset sulle rahaa siitä. Et se on hyvin helppo selvittää. Et ekana pitää tehdä se tuote tai palvelu, mitä tarjoaa, ja sitten yrittää myydä. Jos kukaan ei osta, niin todennäköisesti sille ei ole kysyntää. Ja se on se, että niin moni on yrittämisessä hengessä mukana. Et onpa mielenkiintoinen, hyvä idea. Kysy seuraan, että no, antaisitko mulle rahaa tästä? No en jumalalta antaisi, tämä on ihan älytöntä. Että se kannattaa pitää mielessä, että siinä on kyllä valtavan suuri ero niin kuin tsemppaamisen
ja osallistumisen välillä. Ja se on niin kuin, että vanha viisaus on tämmöinen, että kinkku munakkaassa, kana osallistuu, mutta sika sitoutuu projektiin. Niin, jos rupeaa yrittämään, niin yritä etsiä niitä sikoja, jotka oikeasti sitoutuu siihen, eikä niitä kanoja, jotka on vain niin kuin hengissä mukaan. Mutta eikö siinä aika kauan, kun sä oot periaatteessa tehnyt, perustanut yritykseen ja alkanut tekemään sitä tuotetta ennen kuin sä sitten edes alat hakemaan sitä rahoitusta alun perin? Että sinnehän voi mennä alkoholittomalla koskenkorvalla niin kuin tekijässä jo pitkän aikaa hukkaa. Näin se on, mutta sitähän se yrittäminen on. Että jos ajatellaan Suomea, korona on pikkusen sotkenut niin kuin yritysten perustamiseen ja lakkauttamiseen, mutta käytetään pyöreitä lukuja. Vuodessa perustetaan 30 000 yritystä ja vuodessa lopetetaan noin 30 000 yritystä. Okei, se pikkuhiljaa yritysten määrä on kasvanut, mutta aika paljon kokeillaan. Että ruvetaan tekemään jotain ja sitten huomataan, että ei tämä vaan kanna. Sitten lopetetaan. Ja se, mä aina sanon, että exit strategia voisi olla myös se, että lopettaa yritys. Ei sitä tarvitse mihinkään myydä. Että on niin kuin hienoa, jos niin kuin saa firma kannattavaa ja kasvavaa ja menemään eteenpäin. Mutta yhtä hienoa on se, että on niin kuin rohkeus lopettaa, jos ei ole niin kuin toivoa yritykselle. No, jos mulla on sitten mun mielestä aivan loistava idea, jolle mun mielestä on varmasti kysyntää ja mä haluan nyt sitten lähteä hakemaan vaikka rahoitusta tähän mun idealle, niin vaikka ihmiset olisikin ehkä kiinnostunut rahoittaa sitä, niin sä oot kuitenkin sanonut, että se idea ei yksin riitä, että se on, ei ole ihan maailman fiksuinta ajatella, että hyvällä idealla pystyy tekemään menestyksekkäitä yrityksiä. Idea-arvo nolla. Että jos haet rahaa, niin pelkälle idealle rahan saanti on hyvin vaikeaa. Mutta sitten jos olet vaikka niin kuin vienyt sitä vähän paperilla eteenpäin ja vaikka patentoin jonkun teknologian tai jonkun teknisen ratkaisun, niin sitten siihen rupeaa sitoutumaan niin kuin, tai siihen rupeaa kumuloitumaan arvoa. Mutta sen mietitään sitä sun podia. Jos sulla on idea podista, mutta sä et ikinä soita kenellekään tai pyydä ketään mukaan, mikä se arvo? Nolla. Mutta se, että sitten sä niinku, rukoilet ihmisiä, että hei, tulkaa mun podcastiin. En myönnä. Niin, jos sä pyydät sinnikkäästi ja saat niitä, ja sitten vielä ne on iloisia ja elosia, ja niistä tulee hyviä keskusteluita, ihmiset jopa kuuntelee niitä, niin sitten pikkuhiljaa niinku, rupeaa syntymään arvoa. Mutta se, että sitä on olemassa hieno tutkimus, jonka lopputulos on se, että sanotaan, että idean arvo on nolla. Että niin kuin todellinen arvo syntyy ideaan laitetusta ajasta. Että kun mä kirjoitan näitä tietokirjoja, niin ei kukaan maksa mulle tietokirjan ideasta. Kyllä saattaa maksaa sitten siitä, että mä oon kirjoittanut sen kirjan ja joku on kustannustoimittanut ja graafikko on taittanut sen ja tehnyt kuvia ja noin päin pois. Niin sitten siihen tulee sitä arvoa. Mitä sä oot mieltä siitä, että kun on olemassa ihmisiä, joilla on tosi hyvä startup-idea, ja he menee toisille ihmisille ja sanoo, että mulla olisi tämmöinen idea, että mitä mieltä sä oot tästä, mutta allekirjoittaa NDA aluksi ennen kuin voi sanoa mitään. Tai sit ei suostu kertoa kenellekään, että mulla on tämmöinen startup, mutta en kerro, mihin tämä edes liittyy. Et pitäisikö siitä ideasta kertoa muille ja vähän testailla, että mitä muuta mielipidettä, että tapahtuuko tämmöistä ideoiden varastamista? Ideatte varastaminen on äärimmäisen harvinaista ja sitä ei käytännössä tapahdu juuri koskaan. Toki, jos se on niin kuin IPR, eli jonkunnäköisiä tekijäoikeuksia, vaikka patentoitava asia. Sanotaan, että olet keksinyt painovoimakumoamiskoneen, että sä kumoat painovoiman, niin kyllä mä nyt ekana patentoisin ja sitten kertoisin muille. Mutta jos sulla on taas another app, että sä oot niin kuin sä oot jäksynyt loistavan appi-idea ja ajattelit, että mä en kerro kenellekään, että pitää kirjoittaa NDA-nimiä tai jotain muuta, niin aika pitkään menee, että pääset niinku kertomaan oikeasta ideaa. Mä en siis startup-sijoittajana käytännössä koskaan kirjoita nimeä mihinkään salassapitosopimukseen. Ei mun tarvitse. Kun on, monet on idea-asteella, mä sanon, että sori, mä en allekirjoita, jos et halua esitellä, niin et esittele sitten. Ja sama pätee hyvin pitkälti moni pääomasijoittajakin, ne näkee satoja ja satoja ideoita.
Mutta se, että joku tulee ja rupeaa sun another app, että kun sä oot taas keksinyt joku hienon appin, tulee ja varastaa sen sulta sen idean, niin no ei tule tapahtua. Niin se yrittäminen on muutenkin niin hirvittävän vaikeaa, että saati sitten, että sä rupeat niin apinoimaan jotakin toista tai varastamaan toisen idean. Aika harvoin sitä tapahtuu. No, millainen merkitys tuurilla sitten on tässä Tämä on kaikessa? tuurilla merkitys. Siis, että jos en olisi mennyt yliopistoon ja tavannut ensimmäistä yhtiökumppania, niin ei varmaan katsoa, että tässä oltaisiin. Mutta sitä tuurin määrää ei kannata yliarvioida. Että se mun kaveri pärjää vaan, kun se on niin hirvittävän onnekas. Niin ei pääsääntöisesti kyllä kulle pidä paikkansa. Että joku sanoi, että no se oli oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Niin se ihminen on ollut 1000 kertaa väärässä paikassa väärään aikaan, ennen kuin sitten lopulta päätyi siihen, että oli oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Että se joudut tekemään hirvittävästi ylimääräistä turhaa työtä yrittämisessä, että susta tulee onnekas. Ja tässä on niin kuin siis monen golfarin suuhun on soviteltu sitä lausetta. Mä joskus yritin etsiä, että kuka se on alun perin sanonut, en oikein löytänyt, että musta tuli hirmu onnekas golfari sen jälkeen, kun mä rupesin treenaamaan ihan hirveästi. Ennen kuin mä treenasin hirveästi, niin se pallo meni aina väärin paikkoihin ja kauaksi lipulta ja meni bunkkeriin ja kaikkea. Sitten mä hirveästi treenasin, sitten mä rupesin olla onnekas, että se meni lähemmäs lippua ja pysyi väylällä ja jne. Niin se vaan osoittaa sen, että se on halpa keino dumata toinen, että sanoa, että se oli vaan onnekas. Jos makaat kotisohvalla ja odotat, että onni osuu kohdalle, etkä tee mitään asiaa eteen, ei tule tapahtua. Onni ei osu kohdalle. Jotakin pitää tehdä sen. Mutta totta kai onnella on merkitystä, siis että lopulta päädytkin oikeaan pöytään oikean ihmisen kanssa. Mutta joudut käymään sen 1000 pöytää väärään ihmisen kanssa. Se on varmaan vähän niin kuin nuoret käy Tinder-treffeillä, että se on ilmeisesti hyvin tämmöistä volyymibisnestä. Että sä käyt paljon. Sitten lopulta osuukin se, hei, nyt perustetaan perhe ja nyt molemmat poistaa Tinder-tiili yhtä aikaa. Nyt painetaan napista, noin kummankin profiili hävii. Sitten sitoudut. Kävi tuuri. Sitten kävi tuuri. En unohdi ne 130 treffit, jotka oli ihan hirveitä. Niin kuin ihan älyttömiä ihmisten kanssa. Kävi munkin. Mutta mä mietin tämän asuntosijoittamisen näkökulmasta kanssa, ja siellä siis tarvitaan kyllä myöskin mun mielestä aika paljon tuuria, että sä satut olemaan esimerkiksi ensimmäisenä kysymässä jostain, tai näet jonkun ilmoituksen, asuntoilmoituksen ensimmäisenä, tai saatat olla just oikeassa verkostoitumistapahtumassa, joka on joku just. Mutta totta kai siinäkin on tämä, että sä oot käynyt varmaan muutamassa verkostoitumistapahtumassa sitä ennen, tai sä oot katsonut 100 ilmoitusta läpi, mutta silti mun mielestä, mulla on semmoinen fiilis, että ainakin mulla tuurilla on kyllä ollut aika isokin. Sä kutsut sitä tuuriksi, mä sanoin sitä kokemukseksi. Että sun osaaminen on kumuloitunut sitä kautta, mitä sä oot tehnyt. Mutta näytäpä mulle ne, jotka menee ja osti ensimmäisen sijoitusasunnon, ja se oli just oikea, ostin alihintaa, ja sain loistavat vuokralaiset. Ja sain no itse asiassa, silloin kun mä ostin mun ensimmäisen, mä en tiennyt mitään asuntosijoittamisesta, en tiennyt mitään asunnoista, tuurilla ostin, ja siitä se on osoittautunut hyväksi. Mä olisin ihan hyvin voinut ostaa myös huonoinkin, mutta sattumalta ostin, valitsin niistä tietämättä mitään, niin hyvän. Ja hyvät niin. Vuokralaisetkin on ollut. Joo, tämä on tuollainen niin poikkeus. Kävi vaan munkin. Mutta kun paljon tekee, niin joskus käy munkin. Se on kyllä totta. Tässä vähän sivuttiin myöskin tuota lahjakkuutta, että sekään ei riitä, vaikka saisi Einsteini, niin ei välttämättä tuu. Joo, monet lahjakkaat ihmiset niin kuvittelevat, että se lahjakkuus riittää, mutta siis keskivertokyvyllä ja kovalla treenillä, niin kuin yrittämisellä, harjoittelulla ja muulla, niin pääseekin itse asiassa parempaan lopputulokseen. Että jos pitäisi valita niin kuin kahdesta asiasta, että tekee työtä tai luottaa siihen, että on onnekas, niin kyllä mä enemmän tekin sitä työtä, koska se onni on, niin kuin, se on onnea. Ja samaan sitten, jos on lahjakkuus ja se, että niin kuin keskittyy ja tekee asioita, niin kyllä mä, niin kuin, ihan pelkkä lahjakkuus ei riitä. Lahjakkuus voi viedä pitkälle. Ja
Sitä ei kannata niin kuin kieltää, että jotkut ihmiset ovat hirvittävän huonoja rahan kanssa. Ihan samaan, miten paljon niillä on rahaa, niin niillä ei koskaan rahaa. Se ei tee pesää. Jotkut taas on sellaisia, että, niin kuin, että heillä voi olla pienemmät tulot, mutta heillä on pienet menot. Ja sitten he osaa sen pienen pääoman, niin esimerkiksi sijoittaa oikein. Ja sitten tulee korkoa korolle, mikä aina se korkoa korolle on kova juttu. Että siitä se niin kuin, varallisuus lähtee kumuloitumaan. Tässähän voisi niin kuin tulla aika epätoivoiseksi, että ei ole mikään riitä, että ei lahjakkuus, ei idea, ei tuuri, eikö mikään riitä? Sä oot varmaan katsonut Levottomat kolme leffaa, kun mikään ei riitä. Mutta siis, että niin kun se, että onnistuu. Menestyminen on aina suhteessa muihin, eli sä voit olla apukoulun priimus, eli silloin sä oot menestynyt versus sun vertaisryhmä, mutta onnistuminen suhteessa sun omiin tavoitteisiin. Että jos mä kysyn, että Suvi, mikä sun tavoite oli, niin sä voit sanoa, että mun tavoite oli tämä ja mä pääsin siihen. Hieno homma. Et niin kuin, onnistuminen vaatii monta juttua, että ne osuu kohdalle. Ja ei aina onnistu, vaikka yrittäisi. Sen takia mä kutsunkin itseäni mieluiten sarja epäonnistuisi, koska valtaosa jutuista, mitä mä teen, niin kumminkin epäonnistuu. Josta tämä podcast olkoon yksi hyvä osoitus. Ja esimerkiksi ikä myöskään. Jotenkin on aina semmoinen fiilis, että kun lähtee vaan tarpeeksi nuorena yrittää, niin sit tulee hyvä yritys, kun kaikki nämä slassit sun muut on täynnä nuoria yrittäjiä, niin ilmeisesti asia ei ehkä ihan olekaan näin. Ei, sitä on paljon tutkittu ja kaikkein menestyneimmät yritykset perustetaan 45-vuotiaana. Ja mikä siihen on syynä? Se on kolme syytä. Kun sä oot 45-vuotias, niin ensinnäkin sulla on kokemusta, sulla on kontakteja, ja kolmanneksi sulla on jo vähän omaa pääomaa. Ja se, että niin kuin, olisiko ollut Harvardin tutkimus, joka tai saattaa olla MIT, mutta sen otsikko oli, että 20-year-old entrepreneur is a lie. Eli 20-vuotiaat yrittäjät on vaan niin kuin valhe. Ja siinä hyvin tarkkaan kuvataan se, että itse asiassa kaikkein menestyneimmät firmat on perustettu itse asiassa vähän kypsemmällä iällä. Ja sitten se on vielä toimialakohtaista, että esimerkiksi niin kuin energiapuolella, öljyteollisuudessa, kaikkien menestyneimmät firmat on, tai siis niin kuin on perustettu 50-vuotiaana. Että se, että niin kuin 20-vuotiaat ihmiset perustaa firman, niin se pääsääntöisesti epäonnistuu. Ja sitten kun epäonnistumisen todennäköisesti vielä nostaa se, että ystävät perustaa firman, että niin kuin pari 20-vuotiaista perustaa firman, niin se on katastrofaalisen huono ajatus, ihan niin kuin tilastojen valossa. Että mä aina sanon, että joku sanoo nuori, että mä haluan yrittäjäksi, mä sanon, että joo, että miten se tapahtuu. Mulla on sulla tässä semmoinen secret formula, että mulla on tämmöinen salainen kaava, millä se tehdään. Että ekana käyt koulun, niin opiskelet hyvin, sitten menet töihin jollekin toiselle ja opettelet vaikka sen toimialan. Käytetään yksinkertaisesti, että haluat vaikka kiinteistöalalle. Sitten menet jollekin muulle duuniin ja opettelet, miten se toimiala toimii, saat kontakteja, opit, miten se tehdään. Eli sinulle käytännössä maksetaan niin kuin opintorahaa siitä, että sä opettelet joku toimiala. Ja sitten voit hypätä oma itse yrittämään. Ja niin se kannattaa tehdä. Että jos sä teet sen silleen, että lähdet toimialalle, mistä et ymmärrä yhtään mitään, eikä ole mitään kokemusta, niin todennäköisesti se epäonnistuu. Mutta tiedätkö, mikä tuossa on vikana tässä sun salaisessa kaavassa? No kerro, siinä joutuu odottamaan. Se on liian yksinkertainen. Ihmiset ei usko, että noin yksinkertaisella asialla ja pitkäjänteisyydellä voisi saada, kun paljon kuulimpaa mennä yhtäkkiä tai kaksikymppisenä perustaa yritys ja sitten tehdä kaksivitosena exit ja that's it. Joo, aika vähän kaksivitosia exit-tekijöitä loppujen lopuksi on. Tämmöinen fake it till you make it. Ja, mutta ajatusmaailma. Se on ajatus. Minulle heti kaikki tänne nyt. Niin. Toimii. Just se, että kun tämä on niin yksinkertainen tämä sun kaava ja tämä varmasti toimii, mutta ihmisillä on jotenkin se kuvitelma, että ei voi olla, että ei se voi olla noin yksinkertaista. Että ei voi olla. En edes kokeile. Kuulostaa liian yksinkertaiselta. Joo. Kannattaa kokeilla. Voi niin kuin yllättyä. Ja mä oon siis samaa mieltä sen
pienen elämäni aikana, mitä mä oon tässä kulkenut, niin varmaan ihan hyvä toi sun kaavas. Ja antaa nyt toivoa toi, että 45-vuotiaana on kaikista niin kuin menestyksekkäimmät startupin perustajat. Mullahan on tässä vielä reilu 20 vuotta aikaa sit perustaa. Joo. Mä yritän laskea sun ikää, että jos olet 25, niin joku ei täsmää, mutta... No ei, nyt ei takerrota hei tämmöisiin asioihin, nyt puhutaan väärästä yrittämisestä. 25 till I die. Nimenomaan. Puhutaan vähän syistä lähteä yrittäjäksi. Sä oot itse kertonut tavallaan, tai puhut sun kirjassa vääristä syistä lähteä yrittäjäksi. Mitä tämmöiset väärät syyt? Kaikkein pahin väärä syy on se, että lähtee ihan puhtaasti rahasta. Ja sitten se tulee sitä pakkomielteistä jauhamista, joka kiteytyy erittäin hyvin Antti Tuisun menestyskappaleessa. Mun on pakko verkkaa, että saisi fyrkkaa. Sitten se vaan niinku, vähän niin kuin sä menisit töihin joka aamu ja vihaisit työtä, niin mun on pakko tehdä tätä rahan vuoksi. Että jos siinä on niinku pikkusen intohimoa mukana tai halua, ja niinkin naivi asia kuin että haluaa muuttaa maailmaa paremmaksi, voi olla erittäin hyvä syy perustaa yritys ja voi olla erittäin hyvä tapa vaurastua sitten itse siinä niin kuin matkalla, että kun teet hyvää. Että niin kuin sellainen pakonomainen rahan tavoittelu, että exit, niin sä voit jatkaa sitä jonkun aikaa, mut kyllä se vaan niin kuin se motivaatio jossakin vaiheessa se niin kuin loppuu. Että niin kuin Toni Halme, misellä showpainija, kansanedustaja, mitä kaikkea hän oli, hänellä oli niin kuin takapuolella sellainen tatuointi, exit only. Niin, sellainen exit only -ajattelu sopii korkeintaan sinne Toni Halmeen hannu. No olikin hyvä vertauskuva. Mä en nyt kysy, että mistä sä tiedät tämän Toni Halmeen tatuoinnin paikan. Jätetään se seuraavaan jaksoon. Jätetään seuraavaan jaksoon. Tarina ei kerro tässä vaiheessa. Se on hyvä. Mä haluaisin tehdä tähän podiin jakson strategiasta, että miten hyvä strategia tehdään ja näin poispäin. Niin siksi mä vaan esitän sulle yhden kysymyksen ennen kuin mä sitten joskus teen tämän jakson, että millaista strategiaa sitten ei kannata tehdä. Niin, mä voin antaa sulle hyviä liidejä hyvistä strategioista. Joo, kiitos. Joo. Mutta ei kannata tehdä strategiaa, joka on kirje joulupukki. Ja mitä mä tarkoitan kirjeellä joulupukille, se, että siihen listataan kaikkia ihania, hienoja, kauniita asioita, mitä yritystoiminnalla tavoitellaan, mutta kukaan ei usko siihen. Ei uskota joulupukkia eikä uskota siihen lahjalistaan. Niin kuin strategiahan loppujen lopuksi niin kuin kyllä ja ei -vastauksia. Että me sanomme kyllä näille asioille, ja se lista on todella kapea. Että kun strategia tehdään, niin sanotaan hyvin, hyvin harvoille asioille kyllä. Mutta samaan aikaan sanotaan hyvin, hyvin, hyvin monille asioille ei. Et strategia pitäisi olla kapea, napakka, niinku uskottava, semmoinen, että kaikki seisoo sen takaa. Yleensä strategia, kun ruvetaan kirjoittamaan, että haluamme olla maailman johtava se ja tämä ja tuo. Mulle tulee aina mieleen, että Elisa, suomalainen operaattori, niillä oli joskus semmoinen mainos, joka toivottavasti ei ollut heille strategia, että haluan olla kaikkien kanssa kaikkialla. Kaiken aikaa, nyt ja ikuisesti, tyylisesti. Se on sellainen strategia, joka ei vastaa mihinkään. Mikä olisi niiden visio, jos toi on strategia? En tiedä, oliko heidän visio vai strategia, mutta siis, että se on liian laaja. Se on niin kuin, siinä ei ole lattia, siinä ei ole kattoa. Se on niin kuin täysin ympäripyöreä. Ja ei semmoista kannata tehdä. Strategia, johon tekijäkään ei usko, niin ei ole strategia. Se on lahjalista joulupukille. Toivotaan maailmanrauhaa ja villasukkia. Yrittäjä, älä tee joulupukille lahjalistaa. Tai tee vaan, mutta älä strategian yrityksen. Älä tee strategian, kun et sä usko siihen itsekään. Jos sä et usko itsekään, niin kukaan muu siihen uskoo. Ei kukaan. Sitten kun sulla on näin paljon näitä aiheita, mistä sä puhut, ja sulla on niin paljon kokemusta, niin sä oot myöskin niin kuin myynnistä. Oletko sanonut, helvetin vanhaa? Sitäkö sä tarkoitat? En, siis mulla, no mähän tietysti en osaa, tiedäkö tällai kaksivitosena sitä joo, arvioida, mutta ei missään nimessä. Mä yritän kehua sua tässä, että älä nyt ota sitä väärin. Sä oot
puhunut paljon myynnistä ja väärästä myynnistä myös. Niin millaista myyntiä ei kannata tehdä? Jos mietitään myyntiä, niin myynnissä olisi tärkeää tässä alussa se segmentointi. Että niin kuin tuote tai palvelu, se ratkaisee jonkun ongelman, eikö? Ja sitten mietitään, että kuka saa suurimman niin kuin hyödyn siitä ja on myös, ei pelkästään halukas, vaan myös kyvykäs maksaa. Väärää myyntiä on se, että sä yrität myydä taas elisemaisesti kaikille kaikkeen kaiken aikaa. Että sä tiedät, kuka on mun ideaali asiakas. Että kuka on se asiakas, joka hyötyy siitä, on kyvykäs ja halukas maksamaan. Halukas maksamaan. Ja se on se juttu, että niin kuin, liian vähän käytetään aikaa sen pohtimiseen, että ketkä on meille parhaita asiakkaita, kenelle me ollaan niin kuin paras toimittaja. Ja siihen pitäisi kyllä hirveästi käyttää aikaa. Että se on niin kuin tämmöinen kirja, suomalainen ikoninen kirja, Täällä pohjantähden alla. Siitä on tehty elokuvaversio, jossa Jussi on suolla ja hakkaa kuokalla ja huutaa perkelettä, eli kuokkii suota. Näyttää, että tässä on suomalainen yrittäminen, pure hammasta ja kuoki. Mutta kirjassa kerrotaan ekana hyvin pitkä pätkä, miten Jussi kiertelee suota sieltä täältä, katsoo mihin suuntaan vesisuonet ja menee, että mihin suuntaan kannattaisi ruveta kaivaa. Eli hän tekee paljon ajattelutyötä ennen kuin heiluttaa kuokkaa. Niin myyjän pitäisi olla niin kuin Jussi siinä kirjassa, eikä niin kuin Jussi siinä elokuvassa. Tähän mä en pysty kyllä vastaamaan mitään. Mä en nyt Jussi-kohtauksen kanssa ole niin tuttu. Mutta mitä jos sulla on, sä oot joku City Marketin kauppias vaikka, ja sulla on oikeasti kaikki asiakkaina tai potentiaalisina asiakkaina? Mä en tiedä, mitä City Marketin strategia, mutta mä luulen, että ne tavoittelee tietyn ikäisiä lapsiperheitä esimerkiksi, kun taas Alepa Helsingissä niin taas tavoittelee tietyn kaltaisia sinkkuja tai lapsettomia pareja asiakkaiksi. Itse niillä on pohjalla varmasti segmentointia hyvin pitkälle viety. Että ei ne loppujen lopuksi. Sitten ne mainostaa maakuntalehden ilmoitusosiossa, jota se City Sinkku ei ikinä nää, koska hänellä ei tule sitä paperilehteä. Kyllä ne niin kaupatkin segmentoi itse asiassa. Sitten taas Lidl on kustannustehokkaasti ajattelevan ihmisen valinta, joka ostaa mielellään salamia ja maispieriä. Kyllä ne on miettinyt. Joo, oikeassa oot, kunhan nyt yritin. Hyvä yritys. Kato, 25 ei pärjää 50. No niin, tästä se johtuu. Joo. Nyt jos mietitään esimerkiksi tämänhetkistä taloustilannetta, että rahoitus on paljon vaikeampaa nykyään kuin mitä se oli vaikka 2 vuotta sitten, ja myöskin työntekijöitä varmaan alkaa olla nyt enemmän, mutta joka tapauksessa taloudella ei mene niin hyvin, niin onko olemassa väärää ajankohtaa, milloin yritys kannattaa perustaa, että odotanpas tässä nyt vielä 2 vuotta näissä mun vakkaritöissä, että jos ennen kuin talous lähtee kasvuun. Niin. Paras mahdollisuus perustaa firma oli 20 vuotta sitten ja toisin paras on tänään. Sä käytät asuntosijoittamisen tämmöisiä ikivihreitä. Mä tiedän sen ja siis sitä käytetään myös puiden istuttamisesta. Ihan sama. Paras hetki istuttaa puu oli 20 vuotta ja toisin paras on nyt. Mutta siis aina on niinku mahdollisuuksia. Siis esimerkiksi jos on niinku taloudellista turbulenssia, niin sieltä avautuu niin sanotusti markkina-aukkoja, löytyy sinisiä meriä, löytyy segmenttejä, jonka perään kannattaa mennä. Että niin kuin se, että perustaa firma vaan niin kuin korkeasuhdanteeseen, niin ensinnäkin se ajatus on vähän vaikeaa löytää just se korkeasuhdanne. Ja sitten yleensä korkeasuhdanne, että se seuraa matalasuhdanne. Itse kun olen aloittanut 96 yrittäjänä, eli mulle tulee siis 27 vuotta tänä vuonna ja vuoden loppupuolella, niin nähty aika monta ylä- ja alamäkeä. Ja se on se hyvä puoli, että sitten tietää, että kyllä tästäkin selvitään, jos tehdään oikeita asioita. Mutta se, että niin kun kannattaa lähteä yrittäjäksi silloin, kun se parhaiten sopii niin kun omaan elämäntilanteeseen. Ei ole kannattaa lähteä 20, niin kun pääsääntöisesti. Se vain niin kuin tilastollisesti se ei toimi.
Eli sitä ei kannata miettiä, että onko lama vai ei. No, kyllä sitä varmaan kannattaa miettiä, jos lähdet niin kuin rakennusalaa yrittäjäksi silloin, kun kukaan ei rakenna niin kuin, leikkimökkiä suurempaa, niin voi olla vaikea. Mutta sitten voi olla, että kannattaa lähteäkin niin kuin korjausrakentamiseen, kun korjausrakentaminen harvemmin pysähtyy täysin. Että sanotaanko vaikka, että jos vesijohtaja on, niin kuin vesijohto vuotaa, niin sen on pakko korjata, olipa lama tai ei. No jos mä nyt sitten on 45-vuotias ja mulla ei ole pelkkä raha mielessä, mulla ei ole pelkästään idea, vaan mulla on myös patentti, mä en laske tuurin varaan, mä oon lahjakas, mutta teen paljon töitä, niin silti yritys voi kaatua ihan minä hetkenä hyvänsä. Niin millaisia... No, ihan minä hetkenä hyvänsä. Loppuu rahat yleensä. Sä oot kuvaillut 5 tämmöistä sudenkuoppaa tai niinku yrittäjyyden yleisempiä tämmöisiä kompastuskiviä siinä kirjassa. Mitä ne on? Arvaa, muistako mä niitä tällaista. Okei, mä voin auttaa sua. Joo. Hyvä tuote myö itse itsensä. Joo, aivan täysin kukkupuhetta, koska hyviä tuotteita on miljoonia. Hyvät tuotteet kilpailee koko ajan kesken. Mikäs kakkonen on? Hommat hoituu nopeasti. No ei hoidu. Yleensä asioihin menee niin kuin triplamäärä aikaa ja ne on tosi vaikea. Kilpailu ei vaikuta. Joo. Kilpailijat tekee kaikkensa epäonnistusta. Niin startupeissa on monesti puhutaan disruptiossa. Nyt me disruptoidaan tätä. Ne kuvittelee, että kun mä disruptoin, niin se nykyinen vanha vakiintunut kankea kilpailija on niin labradorin nouta ja heittäytyy selälle, että rapsuta mua mahasta. Ei, se tekee kaikkensa kampit taakseen sun. Itse asiassa tästä mä olin tosi yllättynyt tästä kohtaa, kun mä näitä luin. Siis ne kiusaa toisia ihan niin kuin virallisesti. Tapahtuuko sitä ihan siis pörssiyhtiöissä koko ajan? No aivan kaikessa. Siis firmat haastaa, niin kuin haastetaan tai kilpailuvirastakin haastaa vähän väliä firmojen oikeuteen määräävän markkina-aseman väärinkäytöstä. Ajatellaan vaikka Microsoftia ja Googlea. Molemmille on ladottu miljardeja ja miljardeja sakkoja siitä, että on kilpailu epäreilusti. He tappaa kilpailua. Ja sitten jos joku tämmöinen niin kuin verso kasvaa liian nopeasti tai suuresti, niin menee ja ostaa se. Ja mitä ne tekee? Ne maksaa vaikka satoja miljoonia sitä firmasta. Ne lakkauttaa se. Kyllä, kilpailijat tekee sulle niin paljon kiusaa kuin mahdollista. Asiakas on tyhmä. Joo, monesti kuvitellaan, että mä voin eri asiakkaita laskuttaa samassa tuotteessa tai palvelusta erinäköisiä summia rahaa ja ne niin kuin iloisesti maksaa. Sitten kun ne keksii, että mua on huiputettu, niin ei varmasti osta uudestaan. Ja maailmassa on hyvin vähän toimialoja, jossa sä pystyt niin kuin luottamaan siihen, että huijattu asiakas tulee takaisin tai sä löydät uusia huijattavia. Sun pitää olla niin kuin monopoliasemassa siinä tapauksessa. Mutta niitä ei ole paljon. Miten kaikki ihmeen yritykset sitten pysyy hengissä, jotka oikeasti myy jotain ihan mitä sattuu? Et jotenkin on aina jännittävä tai ehkä vähän outo huomata, kuinka paljon on olemassa tämmöisiä pieniä markkinoita ja firmat, jotka myy jotain ihan, siis mun tuu mieleen mitään esimerkkejä, niin, joo, niin silti pysyy hengissä ja porskuttaa. Joo. No siis semmoinen Abraham Lincolnilla on hieno sanonta, että you can fool some people all the time and you can fool all the people sometime, but you can't fool all the people all the time. Eli sä voit huijata isoa joukkoa ihmisiä lyhyen aikaa ja pientä joukkoa ihmisiä pitkän aikaa, mutta sä et pysty huijaamaan suurta joukkoa ihmistä niin kuin pitkän aikaa. Niin. Kyllä yleensä markkinat karsii sitten huijarit jossakin vaiheessa pois. Jos vielä tähän asti on selvinnyt kaikkien näiden juttujen jälkeen. Joo, kyllä mä enemmän lähden siitä, että yleensä hyvät voittaa. Vielä viimeinen. Suuri asiakas on hyvä asiakas. Joo, tämä on sitten pieni firma yleensä tavoittelee suurta asiakasta ja sitten se saa ja sitten sanoo, että nyt meillä on tällä Nokia-asiakkaana, joka tuo esimerkki 2000-luvun alusta, jolloin se oli ihan muutama vuotias, niin että saatiin Nokia-asiakkaaksi tuo meille 60% meidän linjavaiheesta. Hirmu hieno juttu.
Paitsi sitten, kun se Nokian strategia vaihtuu, ne ei ostakaan sulta enää. Se johto vaihtuu, no ne ei enää ostakaan sulta. Ne fuusioituu johonkin toiseen firmaan, ne ei ostakaan enää sulta. On monta syytä, että se suuri asiakas sitten päättääkin tehdä jotain muuta. Ja mä yleensä sanon firmalle, että se on hyvä, että on isoja asiakkaita, mutta mieluiten monta isoa asiakasta. Että jos niin kuin yksi iso asiakas on dominantti sun liikevaihdon kannalta, niin yleensä se päättyy niin kuin huono parisuhde, se päättyy kyyneliin. Eli siinä vaiheessa, kun on yksi iso asiakas, niin pitäisi mahdollisimman paljon tehdä aktiivisesti töitä sen eteen, että niitä tulisi enemmän. Joo, ja se on se ongelma, että monesti se iso asiakas saattaa olla big, fat and lazy, ainakin jossakin vaiheessa. Eli se on niin kuin ostaa paljon ja maksaa hyvää hintaa, eli sulle jää paljon katetta, niin kuin monesti käy. Monesti käy, mutta sitten käykin se huonoin homma, eli muuttaakin strategiaa, tai ne päättää tehdä jotakin toisin. Sitten ei enää ostaa. Sitten sulla ei olekaan sitä. Sitten on niin kuin, Suomessa sanoo, ei ole enää yt-neuvottelut, muutosneuvottelut, sama asia. Sitten sä muutosneuvottelet puolet porukasta pihalle, koska se suuri asiakas lopetti ostamaan. Että niin kuin kannattaisi semmoinen niin kuin portfolio-ajattelu, että niin kuin riskit kannattaa niin kuin hajauttaa mieluummin vähän isommalle joukolle asiakkaita kuin pienelle joukolle. Nyt kun me ollaan puhuttu aika paljon näistä, että mitä kaikkea ei kannata tehdä, mistä syystä ei kannata tehdä mitään, mikä vaikuttaa enemmän kuin mitä ollaan ajateltu, niin jos sä nyt saisit sanoa, että mitkä asiat olisi ne, mitä kannattaa tehdä, jotta olisi ehkä niin kuin keskivertoa suurempi todennäköisyys sille, että sun yritys onnistuisi. Jos mä nyt haluaisin perustaa startupin, niin mitkä olisi semmoisia asioita, mitä mun... Sä oot puhunut paljon näistä, mitä ei kannata tehdä, niitä on varmaan paljon enemmän kuin mitä, kun oikeita asioita on ehkä vähän vaikeampi määritellä. Mutta onko sulla mitään semmoisia vinkkivitosia? Joo, kannattaa aika paljon tehdä niin kuin ajattelutyötä. Että niin kuin, onko tässä niin kuin oikeasti business? Onko mä miettinyt kaikki kustannukset oikein? Onko mä miettinyt kilpailutilanteen? Eli tehdään kotiläksyjä. Ja sitten kotiläksyjä, se on hyvä puoli nykyisin, että sä aiot jotakin niin kuin uutta tehdä. Ja se käytännössä niin kuin suorat ja epäsuorat kilpailut, sä löydät kaikki verkosta. Sä löydät hyvin monista tuotteista ja palveluista, niin sä löydät niiden hinnoittelun. Löydät niiden asiakkaat, on case study ja referenssiasiakkaita ja kaikkia muita, mitä lisäarvoa ne tarvitsee. Niin. Sitten kannattaa ruveta niin testaamaan sitä, että niin kuin, vähän niin kuin laitetaan gridiä, että hei, pärjääkö mä tuossa, pärjääkö mä tässä, että vai onko tämä niin kuin täysin loppuun kilpailtu toimiala. Ja sitä kautta, että kannattaa tehdä etukäteisduunia ennen kuin hyppää niin kuin, kehittämään jotakin, jolle ei ollutkaan sitten kysyntää. Että kannattaa pitää mielessä, että niin kuin itsekin olen ollut tekemässä monissa tuotefirmoissa mukana, että pakkohan niitä ostaa, niin kuin, koska tämä on niin hyvä. Mutta asiakas voi aina olla ostamatta. Niin prospekti voi sanoa, että en mä osta mitään, en mä tarvii. Niin se on ihan fine. Sitten vaan ne heivät, vaan niin kuin heidän jäsen sinun tarjoama lisää hyöty saamatta. Firmoilla on siis oikeus olla ostamatta. Eli niillä on pakko myydä. Et sä voi pakko myydä niitä. Että sitä kannattaa. Ja mä sanoin, että mitä kannattaa tehdä oikein, niin keskustella mahdollisen monen ihmisen kanssa. Että niin kuin aikoinaan oli semmoinen niin kuin ajatus, että suuret keksinnöt syntyy siitä, että hullu tiedemies menee kellariin ja on siellä vuosia, ja sitten hän tulee jonkun todella maata murtavan hienon keksinnön kanssa ulos. Ja siinä on yksi asia totta. Jos joku menee kellariin moneksi vuodeksi, niin kyllä sitä hullu tulee sitä kellarista. Se on ihan varma. Kyllä kaikki suuret asiat tehdään yhteistyössä muiden ihmisten kanssa. Et ihminen ei loppujen lopuksi pysty tekemään käytännössä mitään yksin. Et jos sä mietit taiteilija, joka maalaa, niin sä mietit, no ei, kyllähän se nyt maalaa yksin. Joo, mutta joku tekee värit, joku tekee kanvaksen ja sitten kun rupeat menemään niin pienempiin ja pienempiin yksityiskohtiin, niin huomaat, että itse asiassa se, että pääset piirtämään taulun kanvakselle, niin siinä on ollut satoja ihmisiä siinä tuotantoketjussa prosessissa mukana. Että mikäli ei olisi niitä kaikkia tuotannon tekijöitä, niin se hienokin taiteilijan taulu jäisi tekemään.
Eli ajattelutyö ja älä tee mitään, tai ei kannata tehdä mitään yksin, että mikään ei toteudu siis yksin. Kannattaa testata asioita ja niin kuin, ideoita muiden ihmisten kanssa. Ja niin kuin funtsia tehdä niin kuin markkinaselvityksiä esimerkiksi. Että jos mä haluan myydä Ruotsiin julkiselle sektorille, tai siis sanotaan, että terveydenhuoltosektorille, niin voidaan katsoa, että kuka siellä toimii, mitä ne tekee, mitä tuotteita niillä on. Sopisiko tämä mun tuote sinne muiden tuotteiden joukkoon? Mikä on se lisäarvo, mikä on se tuote? Ja sitten keskustelet hirvittävän monen ihmisen kanssa. Sitten moni vaan sanoo, että no, tota on muuten yritetty monta kertaa. No yleensä törmätä tähän ongelmaan. Sitten huomataan, että okei, no mä muuten itse keksin, miten mä ratkaisen juuri tämän ongelman. Ja toihan on muutenkin nämä vinkit, mitä sä nyt annoit, niin pätee oikeastaan aika moneen muuhunkin asiaan asuntosijoittamisen lisäksi ja yrittäjyyden lisäksi, että ne on aika yleispäteviä, että mitään ei oikein voi tehdä yksin ja että se ajatustyö kannattaa tehdä loppuun asti ja sitten puhua ihmisten kanssa. Ajatustyö kannattaa testauttaa muilla. Et varsinkin jos on hyviä ystäviä, jotka on niin älykkäitä tai toimialalta tai muuta kokemusta, niin heidän kanssaan kannattaa keskustella. Sitten lopuksi kysyy, että ostaisit tätä. No en ostaisi. Niin sekin kertoo jo jotain. Mä mietin sitä, että monet varmaan sanoo, että ostaisi juu ja ei halua loukata toisen tunteita. Ja sitten sanoo, että ei, tai sitten ihmiset ei kerro, kun ne pelkää just, että niiden ideat varastetaan tai jotain muuta tämmöistä. Että vaikka se kuulostaa tosi yksinkertaiselta, niin voi olla, että se ei sitten ihan kuitenkaan niin toteudu kuin mitä se voisi toteutua. Joo, ihmiset pelkää sitä, että heidän idea varastetaan. Hyvin harvoin varastetaan. Tai pelkää, että niiden idealle nauretaan, tai että ihmiset ei tykkää niiden ideasta. Tai... No, niin sitten pitää etsiä parempia kavereita, mutta musta on parempi, että ne nauraa etukäteen sun idealle ja sanoo, että toi on ihan tyhmä ja perusteleen sen, kun sen, että sä pukerat sen maaliin, sä menet sinne kellariin pariksi vuodeksi ja sitä tuut sitten. Ja se on joku aivan uskomattoman älytön siis, että se on ne kengän sateenvarjot. Ja sitten kukaan niitä ei osta, sitten sä menet konkurssiin ja maksat niitä velkoja pitkään. Niin ei kannata pelätä rehellistä palautetta. Niin, toivottavasti sitä myöskin saa niille, keltä sitä uskaltaa ja kehtaa pyytää. Joo, ja esimerkiksi mulla otetaan joka päivä niin kuin yhteyttä. Sitten mä sanon, että ei ole mun juttu. Tai ootko miettinyt tota? Se on se Suomessa hyvä puoli. Suomessa on todella matala hierarkia. Sä periaatteessa pääset lähes kaikkien kanssa keskustelemaan. Tai saat jonkunnäköisen yhteyden, varsinkin jos joku sua niin kuin siltaa sitä kannattaa käyttää hyväksi. Toi oli myös hyvä vinkki. Tähän loppuun mä yleensä annan kaikille vieraille mahdollisuuden mainostaa jotain. Tai sanoa, jos on jotain, mitä haluaa sanoa. Sana vapaa. Ahaa, eli nyt pitäisi keksiä niin kuin ad hoc jotakin mainostettavaa. Joo. Tai sitten sä voit myöskin sanoa vaikka, että ketä sä äänestät eduskuntavaalista. Voit sanoa ihan mitä haluat. En ole ihan varma vielä, mutta hyvin todennäköisesti äänestän Elina Valtosta. Tosi Heikki Pursiainen on aivan yhtä hyvä vaihtoehto, että siinä on niin kuin veteen piirretty viiva. Mutta jos kiinnostaa yrittäminen, niin lue väärää yrittämistä kirja, niin se kohtaus menee ohi. Et varmasti halua sen kirjan jälkeen yrittäjäksi. Mutta jos olet yrittäjä ja olet menestynyt ja haluat myydä, niin lue Exit-opas yrittäjille. Se kertoo sulle, että miten tehdään exit. No kerron nyt vielä ne pari muutakin kirjaa, mitä sä olet kirjoittanut tähän. Mä olen kirjoittanut. Sitten mä olen kirjoittanut väärää vientiä, eli yrityksille, jotka ajattelee ryhtyä viemään tavaroita, palveluita kotimaan rajan ulkopuolelle. Ja sitten mä olen kirjoittanut myynnistä, eli huippumyyjät. Haastattelin Suomen parhaita myyjiä ja heidän kokemuksiaan ja heidän parhaita käytänteitä. Eli siinä on koko sarja. Eikä aina kun sä mietit sitä yrittämistä, luet väärää yrittämistä. Sitten sä rupeat myymään, sä luet huippumyyjät. Sitten sä rupeat viemään, sä luet väärää vientiä. Ja sitten kun olet imperiumisi huipulla ja haluat rahastaa, diskontata tulevaisuuden kassavirran tähän päivään. Sitten sä luet vielä exit-oppaa yrittäjille. Sitten sinulle tulee varakas ja hyvinvoiva ihminen ja yhteiskunnan arvostettu jäsen. Missä on väärää pääomasijoittamista? Sitä tehdään joka päivä työkseen. Se on liian lähellä sydäntä. Ei kannata antaa kaikkia huonoja vinkkejä ihmisille.
Elkää nyt helvetti tehkö näin. Okei. Mutta ehkä sellainen joskus tulee vielä. Tavoitteena olisi kirjoittaa Suomen huonoimmista päätöksistä kirja, mutta se jotenkin on jäänyt junnaamaan paikoille. Sitä on yksi luku tehty. Hyvä muistutus. Ehkäpä otan kustantajan yhteyttä ja sanon, että eiköhän me ruveta kuule vääntämään kirjakas. No niin, kiitos sanoihin. Odotan sitten nimeäni tästä hyvästä. Minäkin, koska se on vielä kirjoittamatta. Ja mikä oli idean arvo? Idean arvo on nolla. Totta. Hei, kiitos tosi paljon, että tulit vieraaksi tänne Raha-asiaa podiin. Ilo oli täysin puolella. Kiitos. Kiitos. Moikka. Nyt mua oikeasti kiinnostaa, että minkä ikäinen sä oot. 36. Joo, mä arvitsen, että jotain 30 kiemuroissa.